No niin, Armi. Tämä tehtävä voisi vaikuttaa siltä, että tämä on mun valitsema, mutta sitä se ei ole. Mutta arvaa, mitä sä pääset tekemään. No? Sä pääset dubbaamaan mun kultaisen Venlan puheen. Yes. Josta olen nimittäin saanut erittäin paljon palautetta, eikä se kaikki ollut positiivista. Joten minä olen tuolla kuuntelemassa erittäin tarkasti ja valmiina loukkaantumaan verisesti. Tehtävä alkaa nyt. Hei! Mitä? Onks mun korvas jotain? Missä? Mä joksin työ... Missä mä oon? Mikä tää on? Mikä mä oon? Kuka mä oon? Joo, vittu, toi on ihan huono. Jes, mä hyvä. Missä Armi on? Armi! Ai mä haluun kiittää Armi. Missä Armi? Eikä se täällä, mä en kestä. Mutta tää pysti. Mä haluun kiittää Armi. Sä oot ihana Armi. Mun paras kaveri, mä en kestä. Mä en ois tässä oikeesti. Moi Armi! Mä en ois tässä. Ja oi, tuolla ne kattoo mua. Ne ihailee ihanaa. Oi, sä et saanut mitä, mutta sä oot taitava, mutta sori, mä oon parempi. Mä oon ihana Armi, kiitos Armi. Missä mä oon? Onks mä täällä? Mut missä Armi on? Hei, onks mun enäs jotain? Mutta mun piti sanoa, onks tää mikrofoni päällä? Mitä mä sanon? En mä tiedä. Nyt mä puhun ihan läpi ja päähän, niin mä en tiedä, mä oon ihan sekasin, koska Armi ei oo täällä. Mutta mä soitan sille tän jutun jälkeen. Mut hei, ihan totta. Tää on kultaa ja mä oon ihana. Moi! Kiitit! Moi! No niin! Me voidaan jutella tästä myöhemmin, mutta nyt saat niskaasi Askan rotsin ja juonna meidät vitsikkäästi viikkokatsaukseen, niin nähdään siellä. Joo. Krista, sä tuut niin voittamaan sen Jussi-patsaan. Ja tässä oli tää vitsiosuus. Nyt me lähdetään viikkokatsaukseen.